En vastaa. Matti vai Teppo? Teppo. Matti vai Teppo? Syöttö vai veto? Syöttö vai veto? Syöttö vai veto? Veto. Leino vai Saario? En mä tiedä, ketä ne on. Leino vai Saario? Leso on ihan hauska. A few moments later. Kallu. Ylämummo vai alamummo? Ei kumpi. Ylämummo vai alamummo? Ylämummo. Ylämummo vai alamummo? En kommentoi. Alamummo. Ylämummo vai alamummo? Alamummo. Mersu, ruisrock vai downbite laituri? Ruisrock vai downbite laituri? Mitä? Heidi, ruisrock vai downbite laituri? Ruisrock vai downbite laituri? Ruissi. Anu, ruisrock vai downbite laituri? Anu, tuto vai tepsi? Mikä? Tuto vai tepsi? Ira, tuto vai tepsi? Mikä? Tuto vai tepsi? Kenellä on Proon kovin lämäri? Olisiko Lirkeä? Kenä sä sano kumma? Kenellä on Proon kovin lämäri? Mulla. Kenellä on Proon kovin lämäri? Mitä on? Kellä on kovin lämäri? Lemiselle. Leminen. Joo. Laura Rantanen. Kuka johtaa Tepsin sisäistä pistepörssiä? Mikä se on? Jenna Saario. Melli. Kuka johtaa Tepsin sisäistä pistepörssiä? Saario. Kuka johtaa Tepsin sisäistä pistepörssiä? Saario.